Ja jos on teemme, tervetuloa takaisin pelaamaan Sorry You're Being Hauntedia. Ja viime kerralla me jätti aika helekutampahan tilanteeseen. Meillä on healthia 9, vitality 7. Niin meillä ei ole mitään syötävää. Niinhän se oli. Joo, ei. Oufu. Sitten me oikein keksitään ruokaa. Tästä tulee oikeesti niin tuskallista. Täällä on robotteja joka puolella. Tuli se yksi raideri. Se uusi raideri. Ratsastaja, you know. Se tuli kuvioon. Hei, toivottavasti tässä olisi jotain. Please, jotain, anything. Fucking luita, chunk, no. Emme ole luita voi syö. Mä voin kyllä kaluuta niitä, mutta niistä ei saa kovin mitä. Vihamiini. Ihan samaa. Nyt jos löytyisi vaikka kärpäsieni, niin nekin kelpas. Mä en tiedä kyllä. Kärpäsienet. Vätikö ne mulla vaan pöntön sekaisin vai vahingotteko ne muun mielestä? Hittu kun yrittää muistaa. Jotakin. Jostakin. Oh shit. No! Mä kuoltiin. Älä tule! Oh fuck, se tulee. Ja sillä oli jänis se. Se on se jänis, älä minuun. Se on ne... Vitalti minus 16, hups. Oho, minus 50, hups. Faa. Well, that didn't kill. Ah, ei tossa. Heh, fuck it. Okei, elikkä tuohon me tullaan. James! Näin tuolla erässä talossa vähän juustoa, eli me menemme metsästämään sitä! Eikö niin? Totta kai. Tuossa nuotio, mulla ei ole liha, eli sillä... This is kind of a silly situation! Ei tässä nää pysty ampumaan. Mitäs teet? Mitäs teet? Koppoti ja se tuli mun yli. Nyt me tiedetään mitä se tekee. Syö tää. Syö. Hyvä. Täältä on 3-5. Sitten lähdetään juoksemaan. Tämmönen mietiskelytauko. Pohjoiseen taikka etelään jos lähetään. Niinku pohjoiseen tai itään korjaan lähetään, niin me voitais päässä uudelle alueelle, mennään pohjoiseen. Mä päässän uudelle alueelle, uudet talot, uudet ruuat. Kyllä, tää on mun suunnitelma nyt. Elikkä nyt me ollaan pohjoisessa. Tää on kirjallisesti pohjoisen näköistä, täällä on vaaleita, täällä on tosi väritöntä. No okei, meillä on paljon vihreämpää täällä kotoa Suomessa, mutta... Linnut, elikkä paljasta kummo. Täällä on tosi synkkää, ankeita, kauheita, ja meidän pitää löytää ruokaa. Mitäkö kotoa Suomessa löytää ruokaa? Vitsi! Hitsi, tää on hyvä! Tätähän näkee pitkän matkan pää. Ehkä. Joo, ja tuolla on... robotoja. Hans, Ruben... niitä koira... Jorma, Antti. Hei, wait a minute! Onks toi... se missä mä luulin tätä? Robotic Arms, elikkä... aseet. Ehkä. Mä kuulun vähän vähän tämmösen liippasimme klipsas. Onks siellä niinku joku? Ei. Kuulin sinne naks. Fuck! Ei hyvä. Se tulee ilmapallo. Ja siellä on robotti. Montakohan niitä on? Nyt mä pystyn ottaan. Nää mua. Se ei nähny mua. Täällä käy robotteja. Fuck, rotten. Yes! Yes! Tää on hyvä. Niin kauan kunnes mä jää kiinni. Me löydettiin säilyke! Pulloja ihan helekutisti. Ja sanoi, että täällä olisi ase, please. Hei, lisää pulloja. Ei, mutta hei. Täys pullo. Mari todetaan totta kai. Mikä kertoo tulla takana? Yes! Me kuullaan viimekin omat ajatukset. Fuck! No.
sulla ei ollut mitään. Tuu tänne. Toivottavasti sä olit ainut täällä. Tää viimeinen. Sulla on rihaa. Sano, toi onks täällä ovi? On. Kivääri. Fuck, sun kivääri, mutta... Ota äkkiä. Tuu. Ei pitäis olla ruveta liian ahneeks. Äkkiä karku. Pago. Yes. Sieltä tulee kaikki. Mä ammun vaikka ohi. Fuck. Pakene. Oh, niitä on kaksi. Eli karkuu. Ja saakin niin nopeasti. Oi vitsi, me vuodetaan verta. Onneksi mulla on. Ei, mulla ei oo. Fuck. Mä ajattelin, että mulla olisi rätti. Mulla ei oo rättiä, mulla ei panoksia, mulla ei mitään. Voi perhana. Homma kusui tähän. Oh yeah. Well played. Well fucking played. Oh no. No fuck. Fuck no. Ei vitsi. Pitikin kuussa nyt näin. Aha, täälläkin on täällä. Rannikko. Hello. Pyssykkäri. Pam. Fuck it. Muuta ette saa. Fuck you. Ei vitsi, mä en kuollutkaan. Oho. Sä menet ampuun. Häh? Et saakkaan. No, you can't catch me. Tuuri. Elikkä mä lähdin äsken tuonne vasemmalle päin. Nyt mä tein tähänkin sille, että me lähdetään oikein. Ja ei täällä nyt oikeesti ollutkaan niin väritys, se johtuikin siitä mun verenhukasta. Ups. Elikkä täällä vesitornin vieressä, tai mikä halaa vatun pyhmalion tuosta onkaan. Siinä oli tynnyri, jossa oli kärpäs siinä. Joo. Elikkä me vedetään se ensimmäisenä. Ettei pääse nälkä taas yllättää. Meillä on kartta. Map of the islands. What the fuck? Hetkinen. Okei. Okay. North Island, hetkinen. Eiks me kun lähti äsken tuonne Robotic Armsille, jossa on tuossa tai jossain tuolla, missä lie. Arvilta yksi voi olla tuolla. Ehkä. Toivotaan, että se on siellä. Täällä on joku karta. Sellaisen kartan, sillä on ruoka, toivon mukaan. I hope so! Cause I need some food. Vähän mehuva. Että mä pysyn tien päällä. Ja miksi sä oot just taas täällä? Sä oot äsken tuolla päässä, mutta sä oot täällä. Tai sitten jotain useampi. Sekin voi olla. Hei, nuo on tärkeitä. Niiden pitää ottaa mukaan. Täällä. Taskulamppu. Ei mitään hyvää. Hei, come on. Tää on fucking kartano. Onks tosi joku? Ovi. Maa alla. Hyvä. No onpa hyvä. No ei yhtään hyvä. Entäs täällä? Onks tossa ovi? Tuolla on ollut ovi varmaan. Ei. Oisko? Ei. Entäs tuo? Fitsit ikkuna. Onks tossa ovi? Hei, come on. Taskulampia perhana oikeesti, vaikka... En tiiä. Mutta yhtään ruoka. Hajonnut tuulimyyli. Mikäs halapa tuu lato täällä? Lato. Tuolla on fragmentti. Mulla ei oo yhtään. Ei on kaksi. Kaksi panoa. Niillä on fucking koira. Diipiäs, pystyn kuin syön noin. Kyllä, 120. Tulee vielä tuo. Me ollaan trippeillä, nyt me ruvettiin parantumaan. Odotetaan tää Nero. Hyvää huomenta, pois jos te palataan. Hetkinen, katotaas. Tämmöstä pientä kartoitusta. Teillä on kaksi siellä. Teillä on nuotio. Lähellä ei näy ketään. Tuolla on nuotio. Siellä on jänis. Vabbit. Teillä ei toivon mukaan enempää. Joten mä aion ottaa teidät. Mitenkään mukaan? Mä olisin ottaa se fragmentinkin. Mutta fragmentin kun... Ei kun niillä ollut se koira, en mä sitä otakaan. Joten teidät kaksi mä otan. Pois pääviltä. I'm gonna take you down, motherfuckers. Yeah.
You will never know what the hell hits you. What is that? Your worst nightmare! Boo. Hey, come on, the back of mains. Missä sä oot siellä? Kuka puhuu? Tuo kyllä kaikki seudun robotit tuo tänne, mutta saatiin vähän panoksia. Ja se on tärkeintä. Tsekkausaleet. Tsekata, musta on ruoka. What the fuck? Stick of dynamite, miksi mä en oo tota aiemmin löytänyt? Yeah! Now we're talking! Elikkä nyt etitään ne yöt käsiin ja mä heitän sinne dynamiit ja tapaan sen koira sitten täällä mun haulikolla ja kyllä. Elikkä nyt me ollaan asemissa. Mä heitän sen suunnilleen nyt. Yes! Hitto, se oli tehokas. Aika onneton tuhnu, mutta tehokas. Ja lähistöllä ei vissi ollut ketään, toivon mukaan ei. Hei yes! Lisää haalikan paukkuja. Saatiin pihviä. Sulla on pihviä myös. Nyt meillä ei ruoasta taas pulaa. Jee, tää on yhtä juhlaa. Eikö niin, Rekku? Au. Joo. Yes, ja pien fragmentti, aina parempi. Oh shit. Oh fuck, se on tuussarin kanssa. Se vaan hittaa, mutta jos se pääsee mun luoksi. Eihän täällä ole keturauteja, karurauteja, no. Oh fuck, se kuulostaa, että helikota kiutille, mutta... Shit. Well now I'm in a deep motherfucking shit. Tuolla on 4 robottia, tuolla on 2 robottia. Tuolla se pien tuolla puolella. Le fou. Mitenköhän mä tässä... Oh fucking landownerikin jossa. Landi, please. Ei nyt, nyt on 3 tuolla noit. Mä en halua kuolla nytte. Ihan oikeesti, mulla menee taas niin paljon työtä hukkaa, jos mä kuolen nyt. Ei, nyt tulee kaikki tänne. Shit, onko mulla pulloja? Menkää tuonne. Yes. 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 Se oli väliaikainen ratkaisu, mutta se toimi. Mä kuulen joka puolelta... Mut eli joo, tämmönen varovainen tilannekatsaus, mulla on 6 haulia, 2 fragmenttia. Tuossa yksi ja toinen oli tuolla kukkulla tuolla puolella. Sen pitäis riittää. Täällä on tosi nopea. Ja varovan. Varovasti. Tää ei hyvä. Tää todellakaan hyvä. Äkkiä. Ne ampuu jotain siellä mökkärätä. Häh? Tuo on kakkonen. Okei, jännä muuten fragmentti. Nyt ei ehitä jää sitä ihastele. Jos on tuolla ykkösellä. Se on suunnilleen tuolla, eikö ookin? Katsotaan, osunko mä miten oikees. No melkein. Yes. Nyt me ei saa kuolla. Me ollaan kertty jo hyvää aikaa tätä saarta. Jos nyt mennään kuolemaan, niin mulla menee niin paljon työtä hukkaa. No. Missä sun kaveris? Ootko yksin täällä? Oh no. This is bad. Now this is bad. Äkkiä. Faki äkkiä. Se on pieni. Se kuollukka. No nyt ne on kuollut kaikki. Yhdet tulee tietysti tuolta ylätä. Mutta nyt mä voin palata takas veneelle. Yes. Ei vielä pidä tuuletta, mutta yes. Mennään 3 fragmenttia. Kanaa perhana! Fuck. Miks mä en tarkkailu tuota vitalitia? Oh fuck, fuck, fuck. Voinko mä syödä raakaa lihaa?
Ei. Ei voi. Liikuta äkkiä. Oikeesti mä en halu kuolla. Mä en halu kuolla. Ja sillä on landowneri. Hello. Jos mä nyt kuolla. Mä en enää ikinä halu pelata tätä peliä. Mun on pakko, mä en halu. Fuck. Oikeesti voi persee suti. Surseen peti. Pa pelotta. Koska heltti lähtee mitä tosi nopeeseen lasku. Mikä tässä on? On roskis. On ruokaa. Ei mitään, fucki kivi. No niin, vedä kiveen murikka. 25. 23. Siinä. Nuotio. Äkkiä. Meillä on tulivikkuja. Fuck. Käydä katsotaan, missä tuossa. Jus. Yes. Kereetti. Heltit ja tonne just vähän niinku päälle 10. Fuck, oltiin riittävän nopeet. No tehtiin se, yes! Woohoo! Se meni paremmin kuin hyvin. Melk. Elikkä takaisin pääsaarelle. Ja meidän pitää mennä sitten länteen. Itä. East, kyllä. Sä katket tuota auringonlasku. Tuota kun katto. Ei uskos, että me ollaan maailmassa, jos robotit syö ihmisiä. Reppii teet riekalleks. Reppii sun suoles pihaan. Koristaa sillä talous. Ja joulukuussa se joulus. Tekee sun silmistä joulupalli. Sun ihosta sen tekee... Yes, me löydettiin meidän vene. Vene itään. Ja sitten tullaan takaisin. Selvittää homma. Myö paetaan pois täältä saarelta, artsipelakosta, mikä tää nyt onkaan. Vieras kulttuuri. Pitää siis ulottuvuus. Niin, ulottuvuus X. Wow. Tervetuloa itään. Kattokaa miten siistii täällä. Jes, voin sanoa, että paras paikka ei viimeiseksi. What? Mikäs siinä? Ensimmäinen löytyy niinku suoraan tästä laiturieestä. No, ei paljon vaivaa vaati. Katotaas, tässä meillä on joku pieni. Kanaali. Kanava. Täällä on paljon taloja. Paljon luutattavaa. Eikä näy sitä robottia, mutta täällä on todennäköisesti paljon hyvää. Paljon hyviä tavaroita. Onko? Hei, keturata, what the fuck? Mis mä nytkin saan vasta tommos? Kissaruoka. Jämi! Herätyskello. Aina hyvä. Digestive. Suklaapäällysteisi. Aina hyvä. Juna. Aina hyvä. En tiedä, onko sillä käyttöä nyt tässä tapauksessa. Todennäköisesti kyllä, koska meillä on täällä paikassa. Ja täällä on vielä niitä fragmentteja. Joten aina hyvä. Mis täällä? Juustokakkua. Aina hyvä. Brittiläinen T-Bot. Aina hyvä. Vähän viinaa, punssia. Aina hyvä. Elikkä tänne me olisi kannattanut todennäköisesti tulla oikeasti ihan ensimmäisenä. Koska tää on just tämmönen paikka. Täältä me olisi löydetty koko loppupeliksi tavaraa ja ruoka. Kattoke, musketin paukku. Mikä toi? Pöytä. Kop kop! Fakii tuupa! Strumpetti! Pasuuna! Niin, pasuunahan se on. Joo. Hito, mä otan ton pasuunan mukaan. Pystynkö mä käyttää tätä trumpettia? Katotas, he pystyn. Toi oli varmaan huono juttu. Vitsi, tää on jännä paikka. Tutkitaan vielä vähän lisää. Emme kyllä tarvi. Meillä on niin täyttä kuin olleen voi. Elikkä lähdetään suoraan tähän. Eli tässä viimeinen fragmentti. Ei, toiseksi viimeinen fragmentti. Sitten lähdetään kotia kohti. James saa laittaa paran tulille. Elikkä nyt me kertaa selusta. Mä jätin tuon yhden kappaleen herätyskelloja. Ootan, että nämä fucking purkit lähtee tältä. Juoksemaan tuonne päin. Nappaa fragmentti. Ja oo hyvä. Täällä on vihreä ilmasto.
Menkää jo. Noni. Yes. Hitto, te ootte kyllä tyhmi. Mistä te menee? Jätkö toi osa? What the fuck? Ootte toi kyllä tyhmiä. Fuck, mä oon liian kaukaa. Mulla on 2 panosta. Mutta se revolverissa on enemmän. Fuck, mulla ei voi revolveri käytöstä lähteä. No, nyt on kumpikin otettu pois päiviltä. Fragmentti. Okei, elikkä sekin on tommonen pystyfragmentti. Ei paha. Se on 1 fragmentti enää. Viimeistä viia! We can do this. We definitely can do this. Missä hitossa sitten onkaan? Se on tuolla päin. Elikkä suoraan etelä. Se on tietysti saaren eteläpuolella, eikö niin? Sillä kauimmaisella mahdollisella puolella. Hei! Haluatko kuulla musiikki? Okei, tuo kuulostaa sun muu torvalta. Tsikataas, mitäs täällä? Yes! Patsi mitä jessi tässä? Mä löysin sen nyt, kun mä olen pelin pelannut läpi. Fuck! Mä olisin haluttu kirveen aiemmin! Voi... peehana! Siis... täh! Sä tosiaan osaa lyödä tota nopeammin. Tuohan niinku... No justiinsa joo. No, mikäpä minä olen sanomaan. Kai tuo robotteja tappaa. Jos se tappaa, niin... ei sen sillä ole mitään valittamista. Nyt me ei voi tässä vaiheessa enää oikeasti mennä kuolemaan. Jos me mennään kuolemaan, niin voi perskule. Noniin. Tätä ihan siinä. On kumpikin otettu, hyvä. Paaksu 4x4. Jus. Sillä ei enää mitään väliä, meillä on 1 limmärä välissä. Nyt me voidaan lähteä. Hetki, tuolla. En vielä tuulata, mutta me saatiin viimeinenkin, yes! Loppu suora. Mitä täällä? Kontti? Ei. What? Rakennustyömaa. Kottikärryjä. Fucking parkour. Yes! Loppu suora! Arvatkee mitä? Se on tuossa. Me päästiin se. Mä oon pelannut just Sir, you're being hunted läpi. I'm putting the kettle on now, sir. Yes. I'll have you home in no time. Yep. You will have me home in no time. Viimeinen. Sir, you've done. Yes! I'm bringing the device up to speed now. I hope you won't consider this impertinent, sir, but I'm amazed you survived. Hang out. On. We'll have you out of there in 3, 2, 1. Bang! Yes! Se oli sillä läpi. Niin me ollaan halvattu Stoneen hengellä, niin kuin me matkusteltiin, niinkö? Sir, you are being hunted again by big robot. They're coming! They're coming! Fasaani. Damn! Ja robot. They're shooting! Stay down! Stray rounds graze the air, a takedown! Don't dare break down! Don't be scared, we'll make town! Escape, evade, make a break to raised ground! We need to recoup, regroup our resources! Sort some new paths, plot some new courses! Now it's not hopeless! Do you need a slap? Stop blubbering! Joku halavattu räppi tähän loppuun, no mikä siinä?
No joo, nyt tää on loppuspiitsi. Tää peli oli Sir, You Are Being Hunted. Ja mä tykkäsin tästä pelistä. Täällä ei välttämättä ole semmoista niin hirveätä, sanotaan, jälleenpeluarvoa, koska sä pelannut kerran läpi. Ja oikeastaan kaikki, mitä tuossa oli. Ihan oikeastaan kaikki, mitä me löydettiin, tavarat ja nämä viholliset, mitä on tullut vasta. Siinä oli kaikki tämän pelin sisältö. Tää ei ole kovin, sanotaan, suuri sinänsä. Tässä on hirveän vähän semmoista sisältöä, mikä pitäisi tavallaan otteessa myöhemmin. Mutta tää oli tosi mukava, palata tälle kanavalle. Ja mä olin iloinen, että työkin tykkäsitte tästä. Mä ite oikeesti tykkäsin. Yksi mikä tässä tietysti on, tässä on multiplayeri, mutta mulla ei ketään kaveria, kenen kanssa mä voisin sitä multiplayeria oikein pelata, joten mä en tuu sitä multiplayerista tekemään. Ja todennäköisesti tää on Sir, You Are Being Huntedin viimeinen jakso. Näin. Mutta ikinä ei tiedä mitenkä käy tälle. Joo. Jos tykkäsit, tilatkee, jakakee, kommentoikee, niin poispäin. Mä katsotaan taas seuraavassa videossa, se on moro. We might find something to help get us home. Just stay low and never leave here alone. This world smells of chrome, polish, hatred and brass. No, if I'm honest, I hate it. Oi, let's there. Mark the moment before they come for us. I just heard a distant blunderbuss. Oh, and I should probably mention there's a deadline to get us home to our own dimension. We've got to keep running, they've got guns, they're coming, the robots are hunting. God, you're being hunted, go, you're being hunted, go, you're being hunted, run for your life. We've got to keep running, they've got guns, they're coming, the robots are hunting. God, you're being hunted, go, you're being hunted, go, you're being hunted, run for your life. God, shit, no. Don't be like shit. That. I do understand. This obviously isn't the holiday that we'd planned. It's easy to blame me now that we're in a jam just because it's my fault. But it's clear, here we am. I mean, here we are. Look, here's the town. The machine's nearly fixed. That was close. Get back down and pass me the spanner and pass me the rivets. Don't pass out, for God's sake. Oh, and pass me a biscuit. I fixed it. This is the moment of truth. No, there's not enough power for both me and you. I'll go and pop back. You might have a good scrap. Oh, I see you've been shot. That could be bad. Oh, good chap. Well, stiff upper lip. Quick cuppa. Good luck. It's just that there's no point in us both being stuck. Fight or flight. On the run or confronted. Either way, toodaloo. Good luck being hunted. There's no need to be like that. It's not my fault that we're stuck here. Well, no, I suppose it is technically my fault, but still. Moody. The fuck? Sorry, we've got a stitch. We're gonna have to stop. Hang on. Oh, Jesus.